jossain on pikkuinen mäki. Siellä asuu teletappiväki. 1, 1, 2, 2, 3, 4. 4. Hei hei. Teletapit. Teletapit telmimään. Teletapit telmimään. Viivitaavi. Viivitaavi. Hipsu. Hipsu. Lala. Lala. Pai. Teletapit. Teletapit. Sanovat hei, hei. Hei. Iso halli. Hupsis! Minne teletapit menivät? Kupla. Hupsis! Ai. Hupsis! Tiivitaavi. Hipsu. Lala. Oh, hipsu. Hei hei, hei hei. Hei hei. Haluatko päästä kuplan sisään? Joo. Me ollaan kuplajuhlissa. Oletko valmis? Wow! Iso kupla. Kaikki saa kokeilla. Vielä yksi neitikupla. Tosi paljon värejä. Vihreä! Pam! Kuplia! Kuplia! Kiva! Uudestaan! Hei hei! Hei hei! Me ollaan kupla
juhlissa. Kaikki saa kokeilla. Oli aika valmistaa tappivanukasta. Tappivanukasta! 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 Tappivanukas kyyti lähtee aivan kohta. Teletapit, oletteko valmiit? Valmistellaan! Jee! Tappivanukasta! Valot sammuivat. Valot syttyivät. Kyyti pysähtyi. Kyyti oli päättynyt. Tappivanukaskone oli valmistanut paljon vanukasta. Ja paljon tappivanukaskuplia. Ihania kuplia! Mahtavia kuplia! Saivatpa teletapit sotkun aikaan. Onneksi Nuunu siivosi kaiken. Kiitos! Kiitos! Kiitos, Nunu. Kiitos. Kuplia! Teletaaperot nukkumaan. Teletaaperot nukkumaan. Torkkumaan! Nukkumaan! Teletaaperoiden oli aika käydä nukkumaan. Nuku hyvin, Dada. Nuku hyvin, Umppis. Nuku hyvin, Vaan. Nuku hyvin, Pinkki. Teletaaperot käyvät nukkumaan. Shh. Teletaaperot ovat nukkumassa. Teletapit rakastavat teletaaperoita. Teletapit rakastavat kuplia. Teletapit tykkää kuplista.
Ja teletapit rakastavat myös toisiaan valtavasti. Iso halli. Iso halli. Aika iso ja sotkuinen halli. Teletapit nukkumaan. Teletapit nukkumaan. Hei hei Tiivitaavi. Hei hei. Hei hei Hipsu. Hei hei. Hei hei Laalaa. Hei hei. Hei hei Pai. Hei hei. Ei. Hei hei teletapit. Aurinko laskee mäkien taa. Teletapit menevät nukkumaan. Hei hei. Soittorasia. Kaukana jossain on pikkuinen mäki. Siellä asuu teletappiväki. 1, Yksi. 2, 2. 3, 4. 4. Teletapit. Teletapit telmimään. Teletapit telmimään. Tiivitaavi. Taavi. Hipsu. Hipsu. Lala. Lala. Pai. Teletapit. Teletapit. Sanovat hei, hei. Hei. Iso halli. Upsis. Minne teletapit menivät? Hei hei. Hei hei. Upsis. Tiivitaavi. Hipsu. Lala. Pai.
lastenhoitajalla on mulle yllätys. Oletko valmis? Se on soittorasia. Minä vedän sen. Se on tosi vanha. Tämä on herkkä vehjä. Vedä tuosta, Jaakko. Pannaan se tähän näin noin. Eikö olekin hieno? Hieno vekotin. Taikuutta. Tää on tosi kiva. Saanko mä virittää sen? Nyt mä saan vetää tän. Miten se tehdään? Oletko valmis? Vedä tuosta Joo, nupista. joo. Mä vedän. Tosi hieno. Varovasti. Hei hei! Hei hei! Hei hei, hei hei. Uudestaan. Hei hei, hei hei. Lastenhoitajalla on mulle yllätys. Tämä on herkkä vehjä. Vedä tuosta, Jaakko. Se on soittorasia. Pannaan se tähän näin noin. Tää on tosi kiva. Heippa! Hupsis! Teletappien maahan ilmestyi jotakin. Katso! Mikä se on? Mikä tuo? Se oli soittorasia. Soittorasia! Soittorasia. Soittorasia! Tiivitaavi käänsi rasian kampea. Tiivitaavi vääntää kampea. Uudestaan. Onpa ihanaa musiikkia. Ihanaa. Musiikkia. Pain alkoi tehdä mieli tanssia. Ai tanssii. Tiivitaavi käänsi rasian kampea ja Pai tanssi. Tiivitaavi vääntää kampea. Ai tanssii. Tiivitaavi vääntää kampea. Ai tanssii. Tiivitaavi väänsi kampea oikein nopeasti. Tiivitaavi vääntää nopeasti. Ja Pai tanssi oikein nopeasti. Pai tanssii nopeasti. Tiivitaavi vääntää nopeasti. Pai tanssii nopeasti. Tiivitaavi väänsi kampea oikein hitaasti. Tiivitaavi vääntää oikein hitaasti. Ja Pai tanssi oikein hitaasti. Pai tanssii hitaasti. Tiivitaavi vääntää kampea hitaasti. Pai tanssii hitaasti. Tiivitaavi väänsi kampea toiseen suuntaan. Tiivitaavi vääntää kampea toiseen suuntaan. Upsis! Toiseen Ja Pai tanssi toiseen suuntaan. Pai tanssii toiseen suuntaan. Tiivitaavi vääntää kampea toiseen suuntaan. Toiseen suuntaan.
Sitten soittorasia katosi. Oi, no sinne meni. Sinne meni. Sinne meni. Teletaaperot nukkumaan. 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 Nukkumaan. Teletaaperot nukkumaan. Teletaaperoiden oli aika käydä nukkumaan. Teletaaperot nukkumaan. Nuku hyvin, Dana. Nuku hyvin, Umppis. Nuku hyvin, Baa. Nuku hyvin, Pinkki. Teletaaperot käyvät nukkumaan. Teletaaperot nukkumaan. Teletaaperot ovat nukkumassa. Teletapit rakastavat teletaaperoita. Ja teletapit rakastavat myös toisiaan valtavasti. Iso hali. Iso hali. Teletapit nukkumaan. Teletapit nukkumaan. Hei hei, Tiivitaavi. Hei hei. Hei hei, Hipsu. Hei hei. Hei hei, Laalaa. Hei hei, Pai. Ei. Hei hei, teletapit. Aurinko laskee mäkien taa. Teletapit menevät nukkumaan. Hei hei. Hei hei.